Se on Pevukka tässä, moro. Ja uusi Spectrum Case 2 on tullut. Jes. Mitä olette mieltä? Laittakaa ihmeessä kommenttia alapuolella. Mä kerron tässä tosiaan omaa mielipiteeni. Ja mä avaan muutama laatikko. On tosiaan kipeänä, niin älkää ihmetelkö. Me enää vähän niin kuin ääni mennä. Eli sen takia, että tähän video tulee olemaan aika lyhyt ja ytimekäs, koska mä en halua liikaa puhua, koska se koko ajan rasittaa tuolla kurkussa aika pahasti. Mutta siis joo, sen pidemmittä puhetta, lähdetään katsomaan tätä skineä lävit. Se vähän kipeänäkin niin kuin väsäädetään videoita teitä varten, että ei siinä. Lähdetään jo katsoa näitä. Siinä on tosiaan ensimmäisenä A47 The Empress. Jaa, joo. Täällä on aika korkealla vielä hinnat, niin kuin Factory nyt. Lähemmäksi tonni, fieltteistä mukaan 1500, kun no, ei varmaan kato avattu vielä niin paljon, tai varmaan juuri yhtään näitä, miten takia hinnat näkyy noin korkealla. Semmoisen kuin tänään avaisin, olisin tyytyväinen. On tää mun mielestä aika hieno. En tiedä kuinka paljon te olette jo katsoneet näitä CSGO case otseja. Tää oli Anomalynkin videossa, tää kyseinen kuva. Ja siellä tosiaan näkyy, että sulla on niinku semmonen lähemmäs 80% mahdollisuus saada sinistä. Onko tuttu tunne, että laatikosta tulee sinistä? No tässä näkyy syy. Ja tää on hyvin tää ympyrä kuvattu mun mielestä. Sulla on noin pieni mahdollisuus saada se puukko sieltä. Silti moni repii niitä niinku useamman kappaleen, mutta siis kuitenkin vielä stat-trackinä sulla on niinku vielä pienemmät mahdollisuudet saada se. Sit sulla on niinku vähän alle 16% mahdollisuus saada violetti sieltä, 3% mahdollisuus saada pinkki ja sitten niinku alle prosentin, korjaan 0,63% mahdollisuus saada joku punainen itemi sieltä, niin nämä on kyllä aika pieniä lukuja, kun te mietitte, niin kuin, että kuinka useasti sieltä tulee sitä sinistä. Että onko se järkevää avata laatikot? Lähdetään katsomaan mullakin. Mä voin jo veikata, että tulee pelkkää sinistä, mutta siellä on aina se pieni chanssi, että siellä tulee jotain parempaa, jotain, joka oli niin kuin vörtti. Kertokaa alas kommentteihin, minkä puukko te olette avannut. Ootteko avannut yhtään mitään puukkoa, koska näillä prosenttimahdollisuuksilla se on aika minimi. Niin kuin, että varsinkin jos ei paljon edes availe niin kuin laatikoita, niin siellä on aika pieni mahdollisuus saada se puukko. Sitten jäätiinkin seuraavaan punaiseen skiniin, jonka voi saada sieltä uudesta laatikosta, eli P250 See You Later Alligator. Ja tässä on niin kuin alligaattori kuva niin kuin hampaan näkyvissä. On vähän olevina jotain. En tiedä, koittaa täällä joku robotti allikaattori vai mikä tää koittaa, mutta ihan siistin näköinen. Niin voisin ihan mielelläni käyttää. Ja sitten mä voin käydä vähän nopeammin näillä läpiitä, eli tosiaan M4 aikkönen Leaded Glass. No joo, ihan kohtalainen. Sitten on laamakanni, eli laamakanuuna. Täällä on laaman kuva. Ihan jees. Sitten oli High Crawler PP Bisoni. Tää oli mun mielestä tyylikäs. Harmi vaan, että Bisoni skinissä, tää kyseinen skinni. Sitten oli CZ, ihan jees. Tuolla näkyy tommonen kissan kuva, onko se Grumpy Cat vai mikäli onkaan. Sitten oli mun mielestä ihan siisti umppi. Tää klokki oli aika veikee. Tässä näkyy jo video tästä klokista, niin tää on mun mielestä aika veikee sille, että tämmöisiä skinejä saisi tulla lisää. Että niinku, mitä enemmän se kuluu, niin sitä hienompi siitä tavallaan tulee. Niin kuin minun mielestä ainakin on hienompi. Niin kuin siihen tulee tommonen pääkallo koko ajan niin kuin vielä selkeä. Mitä kuluneempi se on, niin sen paremmin näkyy tuo pääkallo tossa. Tosiaan tämän näköinen se oli Factory Nuna ja Battleskan. Aika niin kuin silleen iso ero. Joo, totta kai se on paljon kuluneemman näköinen, mutta siis mun mielestä toi siisti toi pääkallo tossa. Tästä tulee vähän mieleen Splatoon-peli. Mitä olette mieltä, tuleeko skinien hinnat nousee vai laskee tämän takia, että nyt Kiinakin tulee mukaan? Mä vielä sen verran pian jännitykset, että mä eka avaan täältä niin näitä vanhoja keissejä, ja sitten mä avaan sen uuden keissin. Niin kyllä siitä pyörimään ja katsotaan mitä tulee. Ai ei, taas menee pinkkiä itse. Niin joo, siinä on ollut semmonen stat track aukki. Joo. Ei harmita yhtä. Jos se keipeni vaan kiusas mua, täytyy pysyä positiivisena, että täältä tulee jotain. Noni, let's go. Anna nyt jotain hyvää. Jotain muuta kuin sinistä. Näkkää nää muuta kuin sinistä näissä laatikossa. Noniin, sit rupee oikeesti jännittää, sillä tää laatikko oli itsessään sen lähemmäksi 5 euroa ja siihen vielä se päälle niinku 2 euron avae. Niin, siinä tulee aika paljon yhteishintaa niinku yhdelle laatikolle, et jos täältä tulee sinistä, niin mua oikeesti harmittaa todella pahasti. Mutta en nyt harmitella sitä ennen.
Katsotaan mitä tulee, harmitellaan sen jälkeen. Let's go. Nyt ja siellä meni joku punainen. Tulee jotain hyvää. Ei, älä jää semmoseen teknään, niin jotain näin innoon. Tää on ihan hirveen näköinen mun mielestä. Hei. Nyt kyllä harmittaa. Kertokaa alas kommentteihin, pitäisikö mun vielä tehdä CSGO-videoita vai ruveta niinku enemmän keskittyä pubkiin. Viime videossa mitä tuli joku päälle 600 kommenttia. Siellä ei oo moni sanoa, että niinku CS:ää, mutta sit siellä moni sanoo myös pubkia. Mä en tiedä, mun pitää heittää joku kysely tai vastaava, johon voitte käydä sit vastaamassa. Mä heitän sen vaikka tonne alas niinku sen linkin, descriptioniin, niin käykää siellä vastaamassa. Ja vaikka kommentoikaa, niin mä näen, että niin kuin te haluatte vielä näitä CS-videoita. Ja tosiaan, jos tykkäsit videosta, muista ihmeessä jättää peukku ylöspäin ja nähdään ensi videossa. Se on moro.